Terve! Tuulentupa Ranchilta. Täytyy vähän video kuvata taas välillä, kun on niin luokattoman pitkä aika taas edellisestä, että ette luule, että mä oon vallan lopettanut. On ollut vaan niin kiirua ja monenmoista, ettei oo kerinyt kuvaille. Toissa viikonloppuna oltiin Hämeen keskiaikafestivaaleilla Hämeenlinnassa. Oli komeet kekkerit. Loistavaa musiikkia ja onhan se tunnelma ja ilmapiiri siellä ihan omanlaisensa. Ja nyt viime viikonloppuna olin sitten kaverin mökillä saunottelemassa ja iltaa istumassa samanhenkisten ihmisten kanssa, niin oli tosi mukava viikonloppu. Ei tullut mitään rähjöitä, kun kaikki on suurin piirtein samaa mieltä asioista. Näin päin pois. Mitähän me ne oikein sitten katsottaisiin? No katsotaan nyt vähän vaikka villiintynyttä kurpitsaa. Melkoinen kurpitsamaa. Ja tuolla se kiipee tonne puskaan ja siellä puskassakin. Missä se on? Tossa. Mahdoton kurpitsa tuo. Kuinka korkealla? Mä oon aina luullut, että ne kasvaa vaan maassa, mutta tää on nyt kyllä metrin korkealla. Jäätävää settiä. Ranchilla on kaikki vähän suurempaa. Kuten myös tomaatit. Oli vähän pieni toi kasvihuone. Ja kyllä sieltäkin vaan voi vielä hyvällä säkää kypsyä noin tomptsutomaatit. Ai että. Onkohan täällä nyt noi on kans noi kurkut aika poikia. Melkoisia jötkäleitä. Ja ne on ihan syötäviä. Hyvältä maistuu. Hankala vähän kuvata. Ja siellä niitä on. Aika poikki. Kanat täällä nauttii hiekkakylpyjä. Vähän tää nurmikkoa koittanut paikata, mutta se on nyt aika turhaa touhua, kun noi kuopii heti kauheat kuopat itselleensä sinne. Ne on simmottis. Saan nyt sääkin jotain. Ai se mitäs. Kanatset. Kelpaa vielä ulkona, kun on noin korea keli.
Ja noi pikku sirpukki vaan on kasvanut. Millefeurit ja toi alho. Orpingtonit siinä ja juuri ehti tonne auton alle meneen piiloon toi Orpingtonin tipu. Se on sitten hauskaan värinen kanssa. Sinne se meni. Kyllä siinä taas tälle kertaa kai oli. Täällä on niin kamala tuulikin, että tukka lähtee päästä. Ja parta menee sekaisin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Tilaahan kanava. Tuosta. Hei vaan.